Jes, eli meillä oli tänään aiheena tosiaan, että miten saat lisää yhteydenottoja tänne. Miten saat lisää yhteydenottoja WhatsAppin avulla. Ja meillä oli tämmöinen agenda, eli ihan lyhyesti käydään, että mikä tämä Service Form oli, niin sä tiedätte, kuka mä oon ja kuka me ollaan, mutta koska se on ehkä semmoinen, mikä ei hirveästi kaikkia kiinnosta, niin pidetään se lyhyenä. Ja sitten päästään tähän aiheeseen, eli WhatsApp. Mä käyn lyhyesti läpi, mistä WhatsApp on tullut, miten sitä käytetään ja miten käytännössä yritykset käyttää sitä, miten sitä tulisi käyttää, miten sieltä saa kaiken irti ja mitä se maksaa. Yes. Ja nyt tulee taas vielä kerran niin toi 9 kohta, toi kysymys, niin kyselkää mielellään heti vaan, kun tulee jotain tähän asiaan liittyvää, koska mä oon tosiaan nyt viimeiset 2,5 vuotta pyörinyt tämän WhatsApp-asian ääressä, ja voisin sanoa, että olen varmaan Suomessa yksi niistä henkilöistä, jotka tietää näistä kaikista eniten, niin nyt voi vapaasti kysyä milloin vaan, kun tulee jotain asiasta. Yes. Lähdetään liikkeelle, missä me ollaan ja ketä me ollaan. Niin me ollaan tosiaan täällä Suomen Turussa. Meillä on täällä, olette varmaan joskus joku teistä käynyt, niin tämmöinen tori löytyy. Ja sitten siellä torin vieressä, kun katsoo Hansaa korttelin päin, niin seinällä lukee Service Form. Me ollaan tosiaan noissa ikkunoissa siinä vieressä, ja siellä on meidän tiimi ja meidän porukka. Ja sen lisäksi meillä on Ruotsissa, Sri Lankassa ja Espanjassa tiimit, ja meitä on noin 50 tällä hetkellä. Ja meidän iso tavoite on tosiaan luoda tämmöisiä työkaluja, joilla yritykset saa lisää kauppaa, ja jolla voi helpottaa kommunikaatioita asiakkaiden kanssa. Ja pääfokus on meillä ollut näissä käytännössä niin kuin B2C-yrityksissä, eli yrityksissä, jotka myy asiakkaille suoraan. Ei niin paljon B2B-puolella, mutta meillä on myös B2B-asiakkaita totta kai paljon. Ja noin 2000 asiakasta kumppaneiden kautta itsellä meillä on noin, olisiko se 700 suoraan meillä. Ja niistä 50% on Suomessa, sitten on paljon Ruotsissa ja Espanjassa on tosi hyvin mennyt. Ja kovasti yritetään kansainvälistä kasvua hakea ja opitaan tehdessä, sanotaan näin. Mutta kovaa yritetään mennä koko aika eteenpäin. Yes. Ja jos käydään lyhyesti toi WhatsAppin historia, että mistä se on tullut, koska kaikki aina lähtee jostain ja kaikki aina saapuu johonkin pisteeseen ja kaikkiahan aina kiinnostaa historia. Niin lähdetään siitä liikkeelle. Vuonna 2009 oli 2 jätkää, jotka teki tämmöisen ajatuksen, että heillä oli tämmöinen appi, jolla voi lähettää toiselle viestin, missä on vain WhatsApp-viesti, eli niin mitä kuuluu. Ja käytännössä se lähti siitä liikkeelle, ja sitten he asensivat iPhonein, ja siellä oli se markkinapaikka, mihin sai tehtyä niitä applikaatioita, ja sinne käytännössä loivat tämmöisen WhatsApp-työkalun, missä pystyy chattaamaan. Ja se iso ero, se tekstiviestiin oli, muistatte varmaan joskus sen, kun tekstiviesteistä piti maksaa per tekstiviesti, ja sitten isä tulee vihaisena sanomaan lapselle, että nyt sun kännykkälasku on hirveän suuri. Niin siihen tämä WhatsApp oli semmoinen iso, että käytännössä niin kuin tekstaaminen oli ilmasta, ja se oli se, mistä lähti WhatsAppin kasvu liikkeelle. Ja siitä päästiin nopeasti 500 miljoonaan käyttäjään, jolloin sitten Facebook, herra Zuckerberg, Meta osti WhatsAppin silloin hirveäseen hintaan 2014. Kaikki on varmaan tästä tarinasta vähän kartalla, mutta se on kuitenkin tärkeä muistaa, että mistä ollaan tultu. Ja nykypäivänä niin 3 miljardia käyttäjää maailmassa, käytetään Suomi kohta läpi, mutta 2018 tuli tämä WhatsApp Business, eli sitten ruvettiin kehittämään myös Facebookin puolelta niin kuin bisneksille tätä työkalua. Ja sitä on tosi paljon käytetty, varsinkin Aasiassa, mutta jotenkin Suomessa, Pohjoismaissa, niin tämä WhatsApp-yritysmaailmassa on jäänyt tosi lapsenkenkiin. Ja nyt me ollaan viime vuosina nähty, että se on lähtenyt kasvamaan. Mutta Suomessa melkein 90%, eli melkein kaikki teistä, niin käyttää WhatsAppia, ja tosi moni myös monta kertaa päivässä. Löysin tämmöisen ihan vaan netistä googlettamalla tämmöisen kyselyn, ja mä uskon, että tämä on suhteellisen järkevää statistiikkaa. Voi olla, että se on pikkasen pienempi, mutta aina kun kysyy joltain, niin Suomessa sitä käytetään tosi paljon. Yksi hauska ero me huomattiin, että Ruotsissa WhatsApp ei ole se, mitä käytetään, vaan siellä käyttää Facebook Messengeria. Meillä on se Ruotsin markkina, niin siellä ei kukaan halua ostaa
ostaa WhatsApp-työkaluja. Mutta käytännössä WhatsAppia käyttää jokainen sun ja teidän asiakkaista käytännössä. Ja se on se pointti, mitä mä haluaisin tässä tuoda esille. Ja mä kävin vielä tuossa LinkedInissä laittamaan kyselyä, ja sieltä tuli tämmöinen vastaus. Eli jos saisit yritykseltä palvelua, niin mikä olisi siihen mieleinen kanava? Ja siihen tuli WhatsAppiin melkein 70% vastauksia. Eli asiakkaat haluaa siellä WhatsAppissa hoitaa asioita, koska se on heille semmoinen helppo tapa. Suomessa WhatsAppia käytetään just tämmöiseen niin kuin perheen väliseen keskusteluun, henkilökohtaiseen keskusteluun, mutta hirveän harvoin yrityskäyttöön on käytetty tätä. Mutta tämä on semmoinen asia, mihin suosittelisin tämän meetin jälkeen, että käytetään hetki aikaa, että onko tämä meidän yritykselle semmoinen juttu, koska asiakkaat kuitenkin haluaisi sitä palvelua siellä, missä se haluaisi sitä palvelua. Eli käytännössä, jos he käyttävät sitä WhatsAppia niihin muihin päivän askareisiin, niin se olisi ihan kiva, jos sinne tulisi myös sitten esimerkiksi autokauppa tai kiinteistökauppa-asiat tai sitten muilta aloilta, esimerkiksi kotihommat ja muut tähän liittyvät. Niin tuossa se, että minkä takia WhatsApp on hyvä juttu asiakkaalle, niin se on se, että se on semmoinen tuttu ja helppo. Se löytyy sieltä kännykästä. Se on semmoinen, mistä asiakas voi ottaa keskustelun, jatkaa sitä keskustelua silloin, kun kiinnostaa. Ei tarvitse odotella missään verkkosivun live-chatissa, vaan voi jättää yhteydenoton ja lähteä sitten matkaan ja sitten vastailla, kun on semmoinen hetki. Ja se on myös tosi kiva siellä niin kuin asiakkaalle, että sieltä saa sen myyjän helposti kiinni, koska sinne voi myös yleensä soittaa sieltä suoraan. Et jos on hirveä tarve, niin sieltä voi sitten ottaa yhteyttä. Ja yrityspuolella on tosi tärkeä juttu, että se asiakas on aina saatavilla. Sama, että jos on vaikka live-chatti verkkosivuilla, mihin asiakas tulee jättää yhteystiedot, niin sitten hän häviää sieltä. Mutta WhatsAppissa se on aina se henkilö siellä. Se on aina siellä kännykässä ja sinne voi sitten laittaa viestiä. Ja tuommoinen varsinkin aloilla, missä halutaan myydä paljon, mikä on käytännössä kaikki alat, niin joka kerta kun joku pistää WhatsApp-viestin, vaikka semmoisesta, mitä mä näytän kohta, semmoisesta nappulasta, niin sieltä saa aina sen asiakkaan puhelinnumeron. Ja niitähän me sitten, niihinhän voi sitten soitella ja sitten viedä sitä kauppaa eteenpäin. Eli se puhelinnumeron saaminen on semmoinen, mikä on niin varsinkin näillä myyntivahvoilla aloilla ollut tosi hyvä juttu. Yes. Eli iso tommonen asia, mitä pienyrityksille suosittelisin heti tehdä, on tämmöinen ihan itse tehty WhatsApp-nappula. Mä voin näyttää sen nyt tässä. Eli käytännössä voisi lisätä tämmöisen nappulan verkkosivulla, ja sitten siitä, kun joku painaa, niin se aloittaa keskustelun käytännössä asiakkaan kanssa. Mä näytän tästä klikkaamalla. Näytetäänpäs noin. Otetaan mun ihan koko näyttö. Näkyy varmaan kaikille. Niin idea on tämmöinen, että käytännössä teidän oma verkkosivu tällä hetkellä, mutta kun se menette sitten mobiilimuotoon, niin sitten sinne voi pamahtaa tämmöinen WhatsApp-kontaktinappula. Niin tämmöisen nappulan saa lisättyä sinne verkkosivuille ihan ilman mitään maksuja tai mitään työtä, kunhan vaan sitten on niin kuin verkkosivuille oikeudet muokata. Me ollaan luotu tämmöinen työkalu, missä voi luoda tämän linkin. Eli meiltä löytyy, se jos menee serviceform.com verkkosivuille, ja täällä alanurkassa on tämmöinen WhatsApp Link Maker Generator, niin sillä voi luoda tänne käytännössä viestin, tämmöisen niin kuin valmiin linkin. Eli jos on vaikka mun puhelinnumero, ja mä laitan, että moi, tämä palvelu kiinnostaa, niin tää luo tähän alle tämmöisen linkin, minkä sä voit sitten jakaa ihan missä tahansa sä haluut, ja se aloittaa suoraan keskustelun sen numeron kanssa, mikä olisi tässä tapauksessa vaikka sun WhatsApp-numero tai sitten sun yrityksen WhatsApp-numero. Ja tämä olisi just varsinkin tämmöisille pienyrityksille tosi hyvä, jos ei ole mitään kompleksisuutta, ja tämä on tosiaan semmoinen, mikä sieltä tuli kuva esille. Tämä on pienyritykselle semmoinen, mikä olisi tosi hyvä, millä voisi lähteä tekemään. Että käytännössä tulisi tämmöinen nappula,
ja sitten kun on mobiililla, niin voi tulla tämmöinen WhatsApp-kontaktinappula. Ja tästä kun asiakas klikkaa, niin se menee tosiaan suoraan sinne teidän WhatsApp-palveluun. Jees, ihan pieni hetki, otetaan tuo jako päälle tuolta toiselta puolelta. No niin, näkyy. Jes, eli tämmöinen tosiaan teidän, tämä tulee sitten kaikille kopiona tämä brosyyri tai mikä nyt onkaan esittely, niin täältä voi tosiaan klikata tämän ja sieltä voi käydä luomassa semmoisen linkin ja sitten voi lisätä semmoisen nappulan sinne sivulle. Tämä oli tämmöinen, minkä mä tänään yritin luoda tätä varten, että on jotain myös annettavaa ilman mitään, että lähdetään siitä eteenpäin. Mutta jes, eli ongelma siinä perus WhatsAppissa, että sulla on se oma WhatsApp ja sinne tulisi vaikka asiakkaiden viestejä, niin siinä on semmoinen ongelma, että sun pitää tosiaan vastata sun omasta kännykästä. Ja siellä voi vain yksi henkilö vastata niihin keskusteluihin, ja se ei ole hirveän tämmöinen ammattimainen kanava vastaamiseen. Se on tosi hyvä, jos sä oot pienyritys ja sulla on yksi käytännössä työntekijä, tai oot itse siinä vastaamassa. Siihen se on hirveän hyvä, helppo ratkaisu. Mutta sitten meillä on WhatsAppissa tämmöistä 3 tasoa käytössä. Nyt mistä mä puhuin oli tämmöinen yksityis WhatsApp, se mikä teillä on kaikilla käytössä, mihin te vastaatte niin kuin esimerkiksi perheasioihin, niin ne on siellä. Ja sitten tämä WhatsApp Business on tämä, mikä on tämä Facebookin versio, eli Metan versio, mihin voi luoda tämmöisen profiilisivun, virallisen näköisen profiilisivun, ja sinne voi lisätä muutaman käyttäjän, ja sieltä voi vastata sitten niin kuin yhden profiilin alta. Ja mitä me tarjotaan Serviceformin kautta on tämä WhatsApp-API. Ja me ollaan tässä Suomen ainoita, jotka on tehnyt uudelleen käytettävän, helposti rakennettavan tavan käytännössä yhdistää WhatsApp ja chatbotit, myös ChatGPT, ja niillä myös se, että teillä voi olla monta käyttäjää, esimerkiksi 400 eri käyttäjää, teillä on kännykkäappi, meidän kännykkäappi, ja sieltä pystytte vastailemaan niin kuin eri asiakkaille, jotka pistää eri viesteihin, eri paikalle viestejä. Sinne voi myös luoda sitten noita chatbotteja, sieltä saa myös statistiikkaa WhatsAppin kautta, ja myös WhatsAppin liidit voidaan laittaa teidän CRMään, ja sitten jatkossa meillä on myös tulossa näitä transaktioviestejä sitä kautta, mikä tarkoittaa sitä, että jos joku täyttää teillä vaikka liidilomakkeen, niin me voidaan lähettää asiakkaalle siitä, että hei, kiitos yhteydenotostasi, voit jatkaa tässä keskustelua. Ja tänne saa tosiaan monta numeroa. Mä näytän tästä muutaman esimerkin tuossa hetken päästä. Mutta jes, eli täällä oli 3 tasoa. Yksi on tämä, että se on perus oma WhatsApp, sitten on tämä WhatsApp Business, missä saa semmoisen yritysprofiilin, mihin saa vähän lisätietoja, ja sitten on tosiaan tämä WhatsApp API, mitä me tarjotaan, mikä on tosiaan se WhatsApp Cloud API, mikä yhdistyy Serviceformiin, mihin saa sitten tosi paljon kaiken näköistä, ja sieltä saa sitten paljon myös irti. Yes. Eli tässä vielä yhteenvetona toi, mitä meidän kanssa, jos tekee WhatsAppia, niin mitä sieltä tulee, niin saa käytännössä yhdestä käyttöliittymästä, mikä näyttää tältä, niin sieltä saa yhdestä paikasta käytännössä vastattua kaikkiin chatteihin, ja sieltä voi kuka tahansa henkilö vastata, koska muuten siinä normaalissa WhatsAppissa se tulee vaan sun yhteen puhelin WhatsAppiin, mutta tässä se tulee käytännössä asiakkaalle yksi keskustelu, mutta te näette siellä monta, ja sieltä pystyy vastata helposti koko tiimi. Ja sieltä pystyy lähettämään niitä sinne CRMiin, ja sitten myös sitä samaa numeroa voi esimerkiksi laittaa portaaleihin, kaikkiin toriin ja autotalliin, nettiautoon, sitä voi jakaa sitä numeroa monessa eri paikassa. Jes, ja muistutan vielä, että jos tulee kysymyksiä, niin olisi kiva, että kirjoitatte valmiiksi, niin sitten pystytään pääsemään niistä eroon. Jes, ja mä haluaisin, ennen kuin mennään noihin teknisiin ja vähän esimerkkijuttuihin, niin mä haluaisin vähän niin kuin antaa muutamia ideoita tähän WhatsAppin käyttöön. Eli käytännössä vähän eri tavalla kuin live-chat ja chatbotit ja lomakkeet ja teidän verkkosivu, niin WhatsApp voidaan myös tuoda mukaan tämmöiseen käytännössä oikeaan elämään. Mä teen pari tämmöistä esimerkkiä. Eli käytännössä voitte luoda tämmöisen QR-koodin tai linkin, mitä voi käyttää käytännössä niin kuin myös markkinoinnissa, käytännössä bussipysäkeillä. Joka puolella, missä teillä on markkinointi, niin voitte luoda tämmöisen esimerkiksi QR-koodin, asiakas lukee sen,
ja siitä alkaa sitten heidän niin kuin WhatsApp-keskustelu teidän vaikka myyjän kanssa tai teidän WhatsApp-chatbotin kanssa. Siellä ei tarvitse olla sitä myyjää, se voi klikkaa sieltä chatbotin läpi ja tulla sitten liidinä vaikka teidän CRM:ään. Ja tämä voisi olla esimerkiksi just kiinteistöalan, autoalan mainos, mitä teillä on mielessä. Ja käytännössä tämmöinen voi olla myös esimerkiksi testejä, että kokeile tästä, että paljon asuntosi hinta olisi. Ja sitten voi lukea sen kännykällä ja tulee WhatsAppiin, niin siitä voi klikkailla ja se antaa sulle asuntoarvion. Ja tämmöisiä ajatuksia tästä niin kuin WhatsAppin kanssa voi tehdä. Ja toi, mitä mä näytin tuon linkin tässä, niin käytännössä tämä linkki voidaan muokata QR-koodiksi, minkä voi sitten laittaa minkä tapassa vaan markkinointiin, mitä tuleekaan mieleen. Yes. Ja siellä, kun lähdetään WhatsApp-maailmaan ja lähdetään sinne rakentelemaan WhatsApp-botteja, niin siellä on tiettyjä rajoituksia valitettavasti. Eli WhatsAppilta tulee tiettyjä rajoituksia, ja siinä on tämmöisiä tällä hetkellä, että voi olla vain 20 kirjainta per nappula. Jos mä menen tänne ihan alkuun, niin näette tuon mun, mikä tuolla oli toi esimerkki. Niin tässä esimerkiksi, niin nappulassa voi olla vain 20 kirjainta, ja näitä vaihtoehtoja voi olla vain 3. Mutta jos haluaa bottiin esimerkiksi enemmän vaihtoehtoja, niin siellä on semmoinen alasveto-versio, mitä voi myös kokeilla. Ja toi, mitä mä äsken muuten näytin tuosta Serviceformin sivuilta, niin jos siellä haluaa käydä klikkaamassa tosta, sieltä lähtee sulle auki meidän semmoinen Serviceformin WhatsApp-botti, mikä puhuu suomea. Sitä voi käydä kokeilemassa. Ja sitten takaisin. Yes, eli no, tuommoiset rajoitukset siellä on siellä WhatsAppissa, mutta muuten ei ole muuta, että siellä voi olla kuvia, siellä voi olla käytännössä niin monta polkua, kun haluatte sinne WhatsApp-bottiin. Ja me ollaan myös nyt tehty tämä uusi juttu, koska en tiedä, oletteko seurannut, mutta Sam Altman siellä OpenAIlla vaihtelee yritystä ja nyt pääsi takaisin sinne, niin ollaan pysytty myös aallonharjalla ja meillä on myös tuon ChatGPT:n saa linkitettyä siihen WhatsAppiin. Eli sitä voi kouluttaa teidän yritykseen spesifisiin kysymyksiin ja siltä voi kysyä käytännössä mitä vaan. Ja siinä on sitten se ongelma, että siellä pitää tietysti rajoittaa se, että mitä se vastailee, koska se tietysti vastailee ihan kaikkeen. Mutta toi se ajatus, että siinä voi yhdistää tämmöisen nappulapolun ja sitten siihen mukaan tuon ChatGPT:n saman tavan kuin meidän käytännössä näissä muissa työkaluissa. Yes. Ja asennus toimii käytännössä tosi yksinkertaisesti tämän niin kuin meidän asian kanssa, että jos teillä on pelkkä se WhatsApp-nappula taas, niin täältä voitte laittaa teidän verkkosivuille ihan itse, se ei maksa mitään, käytännössä semmoisen vaan ihan nappulan, ja se tulee teidän omaan henkilökohtaiseen WhatsAppiin siinä tapauksessa. Mutta jos me lähdetään tähän käytännössä meidän koko ratkaisuun, niin käytännössä miten se asennus toimii on, että me tarvittaisiin teiltä 1 tai 2 numeroa, tämmöistä niin kuin vapaata numeroa, johon voidaan sitten linkittää tietty polku tai tietty tiimi tai tietty sähköposti tai tietty CRM-integraatio. Ja se pitää meidän käydä yhdessä linkittämässä siellä teidän Facebook-tilillä. Ja siihen me yleensä tarvitaan noin 15 minuutin palaveri. Mutta sen jälkeen se niin botin luonti ja asennus on tosi yksinkertaista. Ja me tehdään se tuossa noissa pakettiin kuuluen, mitä sieltä tulee. Eli asennus on helppo, mutta siinä pitää mielessä sitten ne rajoitukset. Eli että ei voi kirjoittaa esimerkiksi tosi pitkiä vaihtoehtoja tai omituisuuksia sinne bottiin. Ja tämä WhatsApp-API itsessään on tosi edullinen, eli se, mitä sieltä saa irti. Niitä voi myös itse, jos on kehittäjiä, niin sieltä voi käydä itselleen kehittelemässä niitä, mutta se on tosi monimutkaista. Ja siellä on tämmöinen rajoitus, että 1000 ilmaista keskustelua per kuukausi, ja sen jälkeen noin 4 senttiä per keskustelu. Ja keskustelu tarkoittaa sitä, että siinä on tietty aikaväli, milloin asiakkaan kanssa voi käydä keskustelua, mutta siihen voi olla niin monta viestiä, että se ei ole per viesti, vaan se on per keskustelu. Ja yleensä tähän 1000 keskusteluun se riittää aika hyvin
se määrä, että meillä on vain muutama asiakas, missä toi on mennyt yli. Eli käytännössä se rajapinta, mitä WhatsApp tarjoaa, on tosi edullinen. Ja tässä on semmoinen niin kuin meidän kilpailuvaltti on just kun me käytetään suoraan tätä WhatsApp-apia, eikä muita palveluntarjoajia, niin me saadaan tarjottua tämä huomattavasti edullisemmin kuin mitä muut markkinalla. Ja tästä päästäänkin sitten siihen, että mistä se hinta lähtee, niin meillä on tämmöinen 199 WhatsApp Lead-palveluna paketti, mihin kuuluu se, että me suunnitellaan yhdessä 2 numerolle paketti, ja siihen kuuluu tosiaan toi 1000 ilmaista keskustelua siellä. Ja tästä sitten kompleksisuus voi kasvaa, että joskus meidän asiakkailla on niin 10 numeroita tai sitten erilaisia setappeja, niin sitten se voi se, että se hinta siitä liikkuu, mutta on semmoisen peruspakettiin. Ja jos teillä on tämmöinen pienempi yritys, mihin tarvitte käytännössä vaan WhatsApp Business-linkityksen, mihin voidaan laittaa semmoinen nappula jotenkin dynaamisesti sinne verkkosivuille, niin sitten se on tommoinen 99-paketti. Ja tämä on se, mitä me tarjotaan käytännössä tämän WhatsAppin ympärillä. Jes, mä voisin vielä näyttää ennen kuin päästään kysymysmaailmaan, niin pari esimerkkiä ja miten niitä käytännössä luodaan. Niin käytännössä meillä on tehty tämmöinen käyttöliittymä, mistä voi meidän tiimi käytännössä klikata työkalut ja sitten tänne lähteä luomaan erilaisia botteja. Ja tässä tapauksessa meidän muut työkalut ja meillä on WhatsApp-chatbotti täällä. Ja sitä kautta pystyy luomaan käytännössä erilaisia chattibotteja samalla lailla kuin meidän muita työkaluja. Ja sitten niitä linkitellään täällä sitten teidän numeroihin. Ja tätä voi myös käydä kokeilemassa itsekseen, jos haluaa meiltä sitten joku ottaa varmaan yhteyttä jossain kohtaa, mutta tämä on se ajatus. Jes, mä voisin ottaa, jos siellä olisi muutamia kysymyksiä, voisin ottaa tähän väliin niitä. Jes, eli 1000 keskustelua missä ajassa? Jos otetaan tämä näytönjako hetkeksi pois. Eli 1000 keskustelua missä ajassa, niin se on kuukaudessa. Eli 1000 keskustelua per kuukausi, mikä on aika iso määrä. Että niitä on tosiaan aika harvassa semmoisia yrityksiä, mihin tulee 1000 chattia per päivä. Ja sitten sen jälkeen se oli tosiaan se 4 senttiä. Siellä oli suora linkki vielä siihen hintaan, mitä se maksaa sitten se WhatsApp-rajapinta. Yes. Voiko ajasta, että yöllä vastaa GPT ja päivällä henkilöt? Ja kyllä, eli toi myös toimii meidän noiden live chat-asetusten mukaan. Sinne voi määrittää, että tietyn ajan jälkeen on klikkibotti kautta chat GPT ja sitten sen vaikka päiväsaikaan on sitten, tulee suoraan tuonne live chat-maailmaan se. Yes. Katsotaan toi. Jes, eli nyt olisi hyvä, jos löytyy lisää kysymyksiä, voisi kysellä. Mä näyttelen tässä noita esimerkkejä näistä, miten näitä muut henkilöt on käyttänyt ja miten niitä on tehty. Mutta jos herää tässä välissä kysymyksiä, niin nyt olisi kiva saada, niin ei tarvi mennä hirveän syvälle noissa. Jes, eli yksi esimerkki meillä on vaikka esimerkiksi sohvashoppi.fi, kiva. Käytännössä niin kuin verkkokauppa, mutta tarjoaa silleen, että pitää ottaa yhteyttä ensin. Niin meillä on ollut täällä tämmöinen lähetä meille viesti WhatsAppissa nappula, mikä on tosi onnistunut ja sitä kautta on tullut paljon yhteydenottoja. Eli se on vaan tämmöinen yleinen, samanlainen linkki kuin mitä tuossa käytännössä tehtiin aikaisemmin täällä, niin ollaan sitten lisätty niin kuin bottiin. Ja sitä linkkiä, niin sitähän voi sitten käyttää ihan tosi monessa muussa paikassa. Ja autoalalla, niin lähes kaikki autokaupat käyttää WhatsAppia, eli siellä on yleensä autosivulla ja sitten on tuolla portaaleissa on ne WhatsApp-nappulat. Ne on toiminut tosi hyvin, mutta tällä hetkellä esimerkiksi kiinteistöalalla sitä ei ole ollut hirveästi ja sinne mä haluaisin sitä tuoda, koska siellä on myös se asiakkaalla on yhtälainen sitten tarve saada niitä yhteydenottoja sitäkin kautta. Ja käytännössä, miten tätä niin kuin bottihommaa luodaan, niin meillä on täällä rakennin ja sinne voi sitten rupea chatti kerrallaan lisäilemään nappuloita. Ja esimerkiksi miten Kamux tekee näitä asioita,
mikä on ihan normaali tapa, miten alalla hoidetaan, niin on se, että menee mobiilille, niin täällä näkyy WhatsApp-nappula, ja siitä sitten yhdistyy meidän käytännössä tiettyyn tiimiin sitten se chatti sieltä. Ja samalla tavalla tänne voi näihin nappuloihin, että jos on vaikka eri kaupunkeja tai eri paikkoja, niin niissä voi käytännössä linkittää sitten eri tiimejä, jotka vastailee sieltä, tai sitten linkitellä eri sähköposteja tai sitten CRM-asetuksia, mihin ne liidit menee. Jes, joku laittoikin VA Link Generatorin sinne. Mä huomasin tuossa tänään, kun mä yritin tehdä VA WhatsApp-linkkidemoa, niin siellä oli semmoinen tosi inhottava versio, missä ne varastaa sun käytännössä tiedot, kun sä käyt siellä lisäämässä sen, niin sen takia mä tein ton tässä tänään, että siellä voi niitä linkkejä käydä luomassa. Jes, ja GDPR-asiat, niin yleensä tässä on se, että kunhan asiakkaalle tehdään selväksi, että hän menee WhatsApp-puolelle, niin hän siinä kohtaa hyväksyy WhatsAppin käytön. Ja tällä hetkellä WhatsApp tai Facebook se on tämmöisessä niin kuin harmaassa alueessa, eli kaikki käyttää, kukaan ei ole sitä tällä hetkellä niin kuin blokannut. Eli WhatsAppia voi käyttää Euroopassa yritysasioissa, mutta siihen ei ole tullut käytännössä päätöstä tällä hetkellä. Eli käytännössä pitää sitten tuonne tietoturva-asioihin, tietoturvaselosteihin ja muuhun sitten selittää se, että tietyt tiedot menee sinne metalle. Ihan samalla lailla kun teette esimerkiksi Facebook-kampanjoita tai Facebook-mainostusta, niin samaan tapaan asiat menee. Se on myös semmoinen tällä hetkellä se GDPR-maailma, että siellä ei ole selvää säveltä.